Jarkko Mihailova, Classic Bodybuilding kilpailija, 34 vuotta Vantaalta. Tässä on kolmatta kisadiettiä, mennään. Ensimmäinen kisa oli 2008 vuonna. Silloin tuli SM-kisoista viides sijaa. Sitten seuraava oli 2011. Silloin kilpailin keväällä ja voitin tuon Kulttuuritalo Fitness Classicin. Nyt sitten kolmatta. Ja oli tuo Jyväskylän karsinta just tuossa viikko sitten ja sieltä tuli kolmas sija. SM-kilpailut on 2 viikkoa tästä hetkestä eteenpäin. Kisojen jälkeen lähdettiin off-seasonia aika maltilla. Pidin tuommoista aika hyvää kondista päällä tonne ihan loppukesään asti. Oli silloin sen sponsoritoimesta tuommoisia valokuvauksia siinä kesällä. Sen takia kondissa oli ihan hyvä olla rasvaton ja hyvässä kunnossa. Sitten taisi olla vielä yksi maastopyöräkilpailu siinä heinäkuun alkupuolelle. Silloinkin paino oli aika alhaalla vielä, että se pyörä kulki ihan mukavasti sitten siellä. Oli tuommoinen tahko MTB 2011 tapahtumaan. Sitten sen kisan jälkeen ruvettiin nostaa painoa aika maltilla. Ei lähdetty nostaa hirveellä harppauksilla. Ihan maltilla varmaan mentiin tuonne syksyyn ja jouluun asti. 2012 vuoden alusta aloittelin vähän välidiettiä siinä. Oli niin onnellisesti käynyt, että olin menossa naimisiin siinä kesän alussa ja pudottelin sitä painoa ihan sitä hääpäivän varten, että on niin ihmisen näköinen omissa häissään. Ja sitten tosiaan kesäkuun alussa oli ne häät ja oli pudottanut painoa siinä. Sitten se vähän lähti niin käsistä se dietti, että teki meidän olla vähän kireempi vielä. Ja aika lähelle kisakireyttä meni, että ihan olisi varmaan semmoinen 6-8 viikon lisädietti riittänyt, että olisi voinut sitten kilpailla syksyllä. Mutta kaiken tuon häähässäkään ja muun kevään kiireen takia en maksanut lisenssiä siltä vuodelta, että sitten se kilpaileminen jäi. Se olisi ollut kyllä niin kuin ihan kodeksen puolesta mahdollista kilpailla jo 2012. Mutta voi olla ihan hyvä, että en kilpailu, että sen tuli sit sitä aikaa, niin sanottua kehitysaikaa tähän 2013 alkupuolelle asti, että hoffi jatkui sitten pidemmälle. No off-seasonin treenit menee sillä lailla, että minulta on jako ollut aina 2- tai 3-jakoinen. Aika tiheällä frekvenssillä reenaan, että vähintään 9 päivän sisään tulee 2 kertaa kroppa treenattua ympäri. Että semmoinen on tuo frekvenssi. Siellä tulee pari erilaista kiertoa, että se ensimmäinen kierto on semmoinen voimapainotteisempi. Siellä tulee lyhyempiä sarjoja ja vähän tuommoisia enemmän moninivelliikkeitä. Sitten tulee semmoinen volyymikierto, jossa sarjamäärä on aika kovaa ja toistomäärät myös sitten korkeimmat. Et semmoista se on se treenaaminen. Sitten tuossa 2013 alkupuolella, eli tuon off-seasonin loppupätkellä, niin kokeilin jonkun aikaa treenata tuommoisella 4-jakoisella ohjelmalla. Siinä sitten jonkun verran erikoistekniikoita tuli tehty, että ihan pudotussarjaa ja supersarjaa ja jopa tuommoista tripla- eli jättiläsarjaa tuli tehty, että siinä sai sitä yhtä lihasryhmää hakata vähän enemmän. Että se oli mielekästä. Tosi vähän on tuommoista treeniä tehnyt tässä viimeisen 5 vuoden aikana, mutta nyt se oli mielekästä. Joo, eli tämä 2013 kisadietti käynnisti tuolta huhtikuusta. Nyt tulee tämä viikko on 20. diettiviikko. Paino on raavittu nyt pois semmoinen 14,5 kiloa tässä 20 diettiviikon aikana. Pari viikkoa tässä on vielä jäljellä. Sanotaanko, että viimeisiä rasvoja tässä raavitaan pois. Tässä Jyväskylän kisassa pikkusen oli ehkä kondis vielä vajaa, että varmaan tuomareille ja ehkä takarivi asti saattoi pakarasäikeet näkyä, mutta tulee Expossa, niin varmaan takarivi asti näkyy, että sen verran luvataan kiristää tässä vielä. Joo, huhtikuussa startattiin dietti 4,5 tonnin keskiarvokaloreilla viikossa. Siinä alussa tuli semmoista viittä punttia viikossa eikä muuta liikuntaa. Ensimmäinen 3-4 viikkoa taas mennä silleen. Sitten siihen otettiin 1-2 tuommoista kovatehosta lyhyttä intervallisettiä aamuun. Saattaa olla tuolla spinningpyörällä tehty intervalli tai sitten tuommoinen lihaskunto, vähän crossfit-tyyppinen, levytankoa kahvapullaa tuommoista. Tuommoisia parinkymmenen minuutin aamujumppia.
sitten dietin edetessä on lisätty noita aamujumppia ihan sinne 4-5 jumppaa viikossa. Eli dietin puolivälissä oltiin tuollaisessa 5-6 kuntosalitreenin ja 4-5 aamujumpan määrissä. Sitten tuossa dietin loppupuoliskolla jätin vähemmälle näitä aamujumppia ja siirryin tuommoiseen niin kuin ihan 2 punttitreenin jakoon. Eli lyhensin niitä punttitreenejä ja jaoin sen 2. Sieltä sitten sitä kulutusta on tullut hyvin. Pahimmillaan tässä on mennyt semmoista 10-11 punttia viikossa, mutta se on toiminut mulle ihan hyvin. Että ne pitää tuommoisen 30-50 minuutin treeneinä, niin hyvin on jaksanut mennä ja ukko kiristyy. Tässä on tuommoisella niin kuin low carb dietillä ollaan oltu, eli hiilareita on vähennetty tässä. Dietin edetessä tuommoisia tankkauspäiviä, niin alussa tankattiin sitä hiilaria noin 1 viikossa. Puolivälissä tiheys on jo tuommoista 5 päivän väliä, että 5 päivän välillä on pystynyt tankkaamaan. Sitten taas kun niiltä muilta päiviltä raavittu sitä hiilaria pois, niin on pystynyt taas tankkaamaan tiheemmin. Tällä hetkellä tankataan 3 päivän välein. Että ne tankkauspäivän hiilarit on tuommoista 600 grammaa hiilaria. Ja sitten taas tuommoisena tuplareenipäivänä, normaalipäivänä, niin menee tuommoista 160-170 grammaa sitä hiilaria. Dietti on ollut hyvin pitkälle samanlainen kuin 2008 ja 2011 dietit. Tietysti tämä on ollut helpompaa, kun on jo 2 täysmittaisesta dietistä se kokemus. Yllätyksiä ei kauheasti tule. Jos joku kondis etenee suunnitelman mukaan, niin ei ole mitään yllätyksiä. Nälkä on ollut ehkä pikkusen vähemmän tällä dietillä kuin muilla. Ei ole, se on helpottanut jonkun verran tätä. Sitten on odottanut sitä, että meneekö sitä dietin eteenpäin, kun ei se nälkä tule. Mutta nyt voin sanoa, että tämä olo muuten rupeaa olla tässä vaiheessa aika mielenkiintoinen, että kyllä mä uskon, että se dietti on mennyt eteenpäin kuitenkin ilman sitä nälkääkin, että sitä ei välttämättä aina tarvitse. Tuossa Jyväskylän kisassa mulla oli asetettu tavoite silleen, että olisi mukava olla 3 parhaan joukossa ja se siinä täyttyi, mutta kondis oli vähän vielä vajaa, niin kuin tuossa äsken mainitsinkin. Ja nyt sitten kova halu sitä kiristää tuonne Expoon. Tuosta SM-kisan tavoitteista, niin 2008 kun oli 5. ja sitten 2011 keväällä voitin, niin SM-mitalliselta puuttuu. Eli ihan mitali lähden hakemaan tuosta SM-kilpailusta. Joo, eli katsotaan, että riittääkö ne rahkeet siihen mitaliin. Tässä on 2 viikkoa aikaa ja ihan täysillä painetaan sinne asti. Nähdään Expossa.